Ollaan tossa. Ollaan täällä Kontiomäen asemalla odottamassa, että juna lähtee. Ollaan tässä ulkopuolella. Tässä on tämä juna menossa Helsinkiin. Se on IC70. Joo, mennään tänne sisälle. Mennään sisälle. Toimin, joten joudumme menemään toista kautta. Tällainen on se asema, missä me nyt ollaan Kontiomäessä. Me ollaan nyt Kontiomäessä, kohta ollaan Kajaanissa. Näin se menee.